Onpa hienon näköistä. Tämähän on kuin Lapissa olisi. Vaikka ei ollakaan. Siinä se. Saatana sytty. Ihme. Sitten makkaraa siitä niin vaan. Hyvin se vetää. Peukaloa ei saa vetää. No. Sitten laitellaan niitä tonne noin kivasti. Ei tästä mitään tuu. No ja työnnetään se tonne noin. Vähän ehkä korkeammalle tästä. Noin, sit otellaan. Helvetti. Käännetään makkarat. Joo. Joo. Missä se on? Joo. Siellä. Ja sieltä viimeinen. Noin. Ja takaisin. Alkaiskohan nää jo ole? Ai että, onpa kivan lämmin. Laitetaan tonne taskuun vähäksi aikaa, niin lämpee kaverikin. Ja makkarahan kuuluu näyttää tämmötteeltä sitten. Tää kelpaa. Ai että. Siinä olisi vielä meille jälkiruokaa. Ei taideta sitä syödä. Eikö? Joni on muuten kova erämies ja se on muuten sinkku. Tää oli tässä, kiitti.